Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon World Redigitaisin pariin. Minä kuvasin tätä jo sen 5 minuuttia, mutta ei, mitään ei ehtinyt tapahtua, mutta kun saatiin sähköpostia ja minun tietokoneeni hidasteli. Ja minä aloitan nyt tämän tervehdin uudestaan, koska videoni alkaakin tästä kohtaa sittenkin, koska minä en huomannut, että minun tietokoneeni hidasteli. Elikkä se on Mirei selittää jotain turhia juttuja muinaisista luista, kyllähän me nämä tiedetään, ja Leomon lähetti Leomon meni kaupustelemaan kakkaa. Joo. Nytpäs etsitään sitten... Onko se Niko tai joku täällä jossain päin aavikkoa? Miksi te spämmätte minulle? Minäpä en tiedä. Niko, saakeli. Minä löysin roskaa! Minä olen tuolla jossain, mikä tuo on. Länsi-etelä, joo, en mä muista mikä se on. Lounas. Lounas se on, joo, se on no minä nyt julistan sen lounaksi. Joo, iso ongelma, ammu itses. Minä löysin roskaa. Joo, eli ensin etitään nyt se sakelin Niko. Niko, sinä olet Nicolas Cage. Okei, mennäpä tänne sittenkin takaisin, koska se Niko ei voinut lähettää sähköpostia aiemmin. Niko, sinä olet idiootti. Missä sinä olet? Täällä on idiootti, Niko. Rimpula, sinä tulit! Eno, anna minulle kättäsi! Näyttää siltä, että tämä roska on tällä kiven alla. En tiedä, miten se on mahdollista, että minä tiedän tästä, mutta minä vain tiedän sen. Se on ihan sakelin painava tämä kivi. Minä en pysty liikuttamaan sitä. Yritetään yhdessä. Lasken kolmeen, okei. Okay. 1, 2, 3. Eikö, oho, 1, 2, 3. 1, 2, 3. No niin. Katpas, kakkapaska. Minä otan sen. Se on minun nyt. Olette saaneet jotain. Yes. Voimmeko me tehdä vitiomille jotain? Mutki etsii roskaa. Äkkiä nyt kaikki yhteen. Joo, minä joo. Moro, minä lähden laiskottelemaan hyvästi. Laiska. Minun täytyy mennä maailman toiselle puolelle ja sinä saakeli laiskottelet. Jumaliste, saakeli! Saakeli! Elikkä seuraavaksihan meidän täytynee mennä. Apua, meidän täytynee mennä. Meidän täytyy mennä Swampin mämpiin. Hetkinen vaan. Sulle mä puhua en tahdokkaan, vaan haluun mennä Black Merekarurumonin luo. Sillä hän on hätä. Tiedän tuon. Ole hiljaa sinä, Sack. Ei, mun tietokone hidastelee taas. Olen pahoillani tästä, minä en huomannut taaskaan. Jumaliste. Mä en ymmärrä, mikä tää nyt hidastaa näin kovasti. No, onneksi se ei ääneen vaikuta. Olen pahoillani. Olen erittäin pahoillani, jos tämä kuva pätkii välillä. Kyllähän te sentään kuulette. Oi, saakin. Joku yrittää hyökätä meidän kimppuun. Mennään piiloon. Aha, luuseri. No voi jumaliste, saakeli. Anteeksi, jos tämä on vähän suolainen tämä minun aloitukseni tässä. Ja se siitä, jos tämä tietokone rauhoittuu, niin minä rauhoitun todennäköisesti. En ole moneen päivään pelannut tätä peliä taas käynyt, kun minulla on mieli pelata tätä, niin tietokone tietenkin on eri mieltä, niin sen takia vähän niin kuin ärsyttää nyt tämä homma, vai mitä? Joo, no se on kyllä melkoinen ongelma. No on kyllä. Joo, ongelma. Ongelma. No, haista pylly sitten. Mitäs täältä löytyy? Hei, odota! Yritätkö sinä etuilla? Minulla on kiire, saakeli. Kuinka uskallat? Todella töykeää, minä opetan sinulle jotain. Hyvä on sitten. Hyvä on, Airdramon. Leikitään sitten. Lopetusliike! Hahaha! Demon Lordin voimaa! Phantom Pain! Hahaha! Oho, ei kuollu. Sinusta tulee minun alamaiseni! Etkä ymmärrä? Minä en halua olla sinun alamaisesi. Minä vihaan alaisia. Ja alamaisia. Ja siltä väliltä kaikkea. Minä en kiinnosta. Sinulla ei ole käsiä. Mitä helkkaria? Ihmekään, kun mä en osu suhun. Yritän lyödä turpaa, mutta en osu. Voi jumaliste. Turpa kiinni, saakelin. Saakelin käärme. Sä olet käärme. Apua, minä kävelen hitaasti. Ole hiljaa, kakka. En minä sanonut mitään. Minä voitin. Taksomykket. Noniin, menepäs nyt siitä. Joo.
No, noinko kovasti sinä haluat olla meidän etuilla? No, ite sinä halusit tapella? No, tee niinku haluat, ihmiset. Ja. No, oletko sinä pyllystä? Minä soppailen seuraavaksi. La. Kole, älä, taas siis joo, on kiva varmasti, että sulla on voimaa, mutta älä väärinkäytä sitä. Ota siihen nähnyt Spider-Mani. Mikä? Spider-Mani, sinä tämä sammakkoprinssi, tämä se sanoo, että suuri, tai se sammakkoprinssi sitä sanoo, että suuri voima tuo mukanaan suuren vastuun. Mitä? Joo. Toisin sanoen sinun partnerisi saattaa jättää sinut jo yhtenä päivänä. Ja toisena päivänä se saattaa tulla takas, joo. Olen pahillani. Olen puhunut liikaa. Hyvä on, minä palaan töihini. Odota, kerro lisää. Ei kiinnosta. Okei, mitäs me tehdään? Sinä olet ilkeä. Paraskin puhumaan, sinä itse haluat valata maailman. Ei se ole ilkeä. Eikö? No ei tosiaan, onks ihan ääliä? Ostetaan näin. Hienoa. Ai niin, me oltais voitu ostaa tältä nyt jotain, mutta no ei voi mitään. Meni jo. Ai sinä olet se ihminen, joka ei tuli jonossa. Minä juoksen täällä ympäriini, mutta mulla ei ole jalkoja, joo. Minulla oli kerran bisneskaverin kanssa, mutta jotain tapahtui. Miksi sä oot niin surullisen näköinen? No varpaani putosi. Oli miten oli. Nyt mennään bisnekseen. Minä haluan, että sinä unohdat jotain. Eikö tämä auttaa minua unohtamaan asioita? Joo, ei mulla rahaa. Haista paskaa. Okei. Nyt voimme siis lähteä Swampweberiin. Me menemme... Eikö ei, me sinne menty vielä. Minähän sanoin, että me mennään tänne ensin. Mennä aika sinua, saakelu. Ole hiljaa siinä, älä sinä ala minua siinä yhtään. Jotain. Otetaan kaktus mukaan. Kaktus maistuu hyvälle. Usko pois vaan. Oletteko koskaan syöneet kaktuksia? No en oo saakeli. Kannattaa syödä. Minulla ei ole kokemusta tästä musta. Mutta... Jahas, kuka uskaltaa spämmätä mulle sähköpostia, kun minä otan kahvikupen siihen käteen, jolla minun täytyisi jotain tehdä. Ja nyt minä en voi liikkua, koska tuo ilmoitus on tuossa edessä. Apua, nyt mä painoin väärää nappia. Nyt kyllä... Jatketaan. Limppu, tee jotain. Okei. Okay. En halua. Mä en nyt ehdillä katsoa sun sähköpostia, typerä sähköposti. Mun täytyy mennä tuonne ja juoda samalla kahvia. Sinä olet idiootti. Turpa kiinni. Okei, pelataan nyt kunnolla. Käytetään se sähköposti. Tiedättekö, että tämä on peliä? Nuoretkos, mitä te juuri hävisitte? Jotain on ihmeellistä tapahtunut. Ai, ai. Niin joo, Juja lähti laiskottelemaan, vähän niinku tämäkin täällä. Mitä sinä täällä laiskottelet? Kuuma, se on hotti. Mikä on hotti? Tuo nainen sinun takanasi. Vais niin. No mitä ihmettä on tapahtunut? Hoplaa, ouje naisia. Minä tulin tänne luolasta. Ensimmäistä kertaa. Minä ihmettelen, että miksen minä voi kestää tätä valoa. Minusta on tullut vampyyri. Perhana, minun pääni on ihan pyörällä. Ne on ihan pyörällä. Haluatko sinä, mitä minun pitäisi tehdä? Eikö minun pitänyt, okei. Okay. Saat tällaisen, olkaa hyvä. Ei auta. No, anna se sitten takas. Meni jo. Ei tämä auta, onko sulla muuta? Jotain mitä voisin pitää päässäni. Emme nyt sille toista mediumille. Miksi me vaan antaa sille hattua? Mitä? Se kuoli. Eikö mikään auta? Meillähän pitäisi olla hattuja täällä, mutta miksi me emme voi... Täällä on vaikka kuinka paljon hattuja. Miksi me voida antaa sille hattua? Esim. Tämä. Mitä? Meidän pitäisi pystyä... Kokeilla, jos me laitetaan tää... Oho, jos me laitetaan tää ensin limpun päähän. Näin. Voi jumaliste. Kokeillaas nyt. Kuuma, auta minua. Minä oon ihan sekaisin, ammu minut. No niin, ole hyvä. Mikä tää on? Hattu. Ottaako se kuumuuteen? Onpa outoa. Ihmiset, jotka ovat keksineet asioita. Onpa se jännä juttu.
Minä olen nyt pulassa, minä yritän sitä. Oh yeah! Oh yeah, minusta tuli muumin pappa. Nyt ei kyllä ole yhtään kuuma. Minun täytyy mennä takaisin jonnekin. Minäpä lähden tästä. Ole varovainen. Ei oo moro, hei hyvästi. Sinne meni minun kaunis hattuni. Se ei ollut sinun, se oli tuon hattu. Minä laitoin sen sinulle, jotta sinä voit antaa sen hänelle. Jumaliste saakeli. Nyt me voisimme mennä tuonne, mutta me emme mene. Meidän on tullut aika mennä Svampveveri. Mitä mä oon selittämässä? Mä en tiedä, saakeli mennä vessa. Voi Jumankautaliste. Missä on autopilotti tuossa? Olkaa hyvä, saatte autopilotin. Syös, sanon minä syö! Saasko sähköpostia? Saasko? Oletteko te innostuneet pyllyn hengestä? Ettekö? En minäkään. Minä olen pyllyn henki. Etkä ole. Kyllä olen. Etkä ole. Kyllä olen. Etkä ole. Kyllä olen. Etkä ole. Kyllä olen. Ole hiljaa. Mä en ole. Sitähän minäkin. Turpa kiinni. Mä en ole hiljaa. Ale. No niin, ja nyt sitten hyvä neitokainen. Turpa kiinni, saakeli, minä olen rouva. Rouva? Milloin te menitte naimisiin? PM on minun mieheni. Sinä et ole se oikea Lilitmon. Mitä helkkaria? Minä olen Lilitmon. Etkö sinä ollenkaan arvosta alkuperäistä Lilitmonia? Voi nyt, saakeli, minä olen uusi Demolordi. Demolordit valtaavat tämän maailman. Sinä olet ihan sekaisin. Te olette aivan sekaisin, mutta joskus sitä on pakko kädästään. Käydään kaupassa, ampumassa kauppias. Joo. Hyvää päivää. Näyttää siltä, että minä varastin tämän hatun eräältä henkilöltä, jolle te annoitte tämän hatun. Jaha. Joo, eikö se ole hyvä homma? Vai mitä, baby? Minä en ole baby. Minä en puhu sinulle, idiotti. Sä oot ihan ääliö. Toivon, että te kaadutte tuossa kohta ja kuolette pois. Jokaisen meistä on joskus kuoltava pois. Älä nyt ala, et sinä ole Leoma. Olepa hiljaa siinä. Te olette aivan ääliö. Ääliö pieni poikaa. Toivon kovasti, että te vieraisette. Hyvää päivän jatkoa, idiotti. Ota sähköpostia vielä perään. Jumaliste! Joo, minä pääsin kaupunkiin! Tule kolossa omia vähän äkkiä! Vanja teille. Meillä on jo vanja teille. Jumaliste! Hyvä on, mennään kolosseumiin. No mennään saakeli! Jumaliste, mennään kolosseumiin! Meillä täytyy edelleenkin vallata kolosseumi! Nyt ei ole sen aika. Kolosseumia ei vallata nyt. Vaan nyt me menemme tuonne ja kuolemme. Jaa, saakeli. En halua sanoa noin. Sä ei koskaan tiedä, jos sä yhtäkkiä kuolet vanhuuteen. Minkä ikäinen te olette? 5 päivää vanhaa. Ei oo mitään hajua, kuinka vanhaksi te elätte, kun te olette syntyneet. Mitä? Kun te olette... Teidät on kehitetty. Niillä tavaroilla. Siitä asti, kun olitte pieni vauva. Pikkuinen vauva. Moro! Mitä jätkä? Katos, olet sinä! Sinä olet se jätkä, joka antoi mulle tän taikurihattun ja nyt minun päästäni on muuttunut hirviö. Paitsi minä olin jo hirviö, digitaalinen hirviö. Ota hattusi, saakeli, minä en tarvi sun typerää hattua. Joo, oksiakin kovaa matsailemaan. Siinä tapauksessa minä kannustan sinua. Minä olen vähän sekaisin yhä, joten joo, minä en tykkää tapella, moro. Hei! Mitä ihmettä? Tule takaisin! Älä korkoa, saakeli! Onks täällä ketään, kelle voi puhua? Nee. Mennään. Lähdetään nyt kohti Swamp Feveria. Swamp Feveria? Mitä mä selitän? Mä en tiedä. Ei oo mitään Swamp Feveria. Mä en oo pelannut pitkäänkaan Left 4 Dead 2 ja nyt mulla pyörii päässä joku Swamp Fever. Mennään sinne kuul. Mennään Swamp Feveri. Mennään Swamp... Ai, Ancient Bone Swamp. Se on varmaan. Minä en jaksa nyt tirkistellä enkä tarkistella, mutta veikkaisin, että se oli se nimi. Mihin mä oon menossa? Ei meillä rahaa tuohon mennä. Aiko aini jo ammupalat? Eikö siis ammulihat? Terve! Minä olen kukka! Terve! Mennäänkö naimisiin vai? No ei! Ei minä sulle puhunut. Haista paska. Jaa, okei. Mitä ihmettä?
ne naiset. Haista paska. Mitä pitkä paska? Hyvä on. Nyt menemme Swamp Feveriin. Ei. Tarkistetaan nyt sen nimi, koska minä oon ihan sekaisin. Lalalala. Meidän täytyy mennä Ancient Bone Swampiin. Sinne me olemme menossa. Oi hyvänen aika. Voi hyvänen aika. Joo, saakeli. La. Yeah. La. Ancient Bone Swamp. Sinne täytyy mennä. Hiljaa, limppu. Hiljaa. Turpa kiinni. Hyvää päivää. Minä olen Tentomon. Minä olen Tentomon. Minä tuhoan kaikki. Minä tuhoan kaikki maailman digimonit. Ai. Idiootti. Kampattele. No niin, kuten hyvin tiedätte, meidän nyt ei kietke mitki. Mitki jetke. Hiljaa. Hyvä on. Minä teen sen. Niin lujaa, että kuuluu. Mä olen ihan hiljaa. Turpa kiinni, saakeli läskypoika. Sinä olet lihonnut. Enkä ole. Olet sinä. Sinä olet lihonnut, sinä olet raskaana. Isäs oli. Ai jää. Isäs oli raskaana, kun suotakin. Turpa kiinni itse sen dynääli. Katso, sieni. Minua ei kiinnosta, saakeli. Katso, Kudamon. Minua ei kiinnosta, saakeli. Kudamon tulee ulos sieltä. Tai siis ylös. Jotain kurkistaa sieltä vedestä. Katsoppa sitä. Se on letku. Revitään letkua. Ota limppu sitä vähän letkua käteen. Turpa kiinni, saakeli. Mitä? Näyttää siltä, että teidän kohtalonne on pyllystä. Mitä? Jumalista, saakeli! Vetää! Että siltä, että teillä ei ole voimaa. On voimaa, käsimurkat. Katsotaanpas ei. Minä olen löytänyt roskaa! Se on idässä! Apua! Tänään itä kulkuttaa oven. No hyvä on, itä on tuolla suunnassa. Eikö itse asiassa? Nyt me menemme kohti etelää, mutta... Mikäli teoriani pitää paikkansa, niin itä on aina... Apua! Jos katsomme etelästä pohjoiseen, ensin voisi koko alla. Jos katsomme pohjoiseen, eikö siis etelästä pohjoiseen, sanonko mennä? Joo, etelästä pohjoiseen, niin itä on oikealla. Tälle on myös sääntö, että kuinka muistamme kumpi on kummalla puolen. Meidän täytyy muistaa, että Ruotsi on Suomen vasemmalla puolella. Ja Ruotsi alkaa R:llä ja Länsi alkaa L:llä. Joten jos muistelemme, että Ruotsi ja Ränsi, niin Francis, niin se on tuota noin aina vasen. Eikö siis vasen on aina se Ruotsi ja se on Länsi. Länsi, villin lännen Ruotsi. Mitä sinä oikein selität? En tiedä. Ja Venäjän me muistamme päinvastoin siitä, että se on I:llä, eli se on vähän niin kuin I:nä ja... Mitä ihmettä sinä oikein selität, saakeli? Tällaista minä olen oppinut. Tämmöstä minä opin kuule kansakoulussa, Mikä saakeli kansakoulu? Jumaliste hankielämä. Kyllä se on semmonen homma, että joo, missä ihmeessä se mirre on oikein. Kun eihän mie tiiä. Jos se on iässä, niin onko, mennäkö se, että se on ihan oikeesti ihan iäs tuolla? Onko se ihan iäs? Mennään katsoa, onko se täällä? Onko se mirre täällä kuulla se, että se on täällä? Eikö joo? Eiköhän? Eikö nyt mä muista? Eikö mitä se sanoi? Ei se täällä oo kyllä varmasti. Katottees uudestaan. Jos se oot... Aika se on yökanius. On mie aika hölmö, joo. Kyllähän se oot aika hölmö. Joo, elikkä eihän se mire ei ookaan Swampissa vaan. Se sanoi, että täytyy mennä Swampin pois siitä. Swampin pois... Apua! Aika koskeko mehän, kun ei miehen saa koskee, joo. Ei kyllä saa koskee hirveesti, joo. Se on koskettelu aika rumaa tapaa silleesti. Haluatko syö lihaa? Turpa kiinni, saakeli!
Ota tästä sieni, olkaa hyvä. Turpa kiinni, saakeli. Sieni, olkaa hyvä. Turpa kiinni, saakeli. Sieni, olkaa hyvä. Turpa kiinni, saakeli. La. Turpa kiinni. Turpa kiinni, itse. Ota nyt vähän lihaa sitä. Lihaa poske. Hiljaa. Haista paska. Lalalalla. Hetkinen, pystyykö tälle tekemään jotain? Mitä? Sinä, Goblimon sama, kuole pois. Katso. Oh, olemme löytäneet tissin. Terve! Moro! Mikä ole varovainen, tämä on vaarallista. Minä olen kunnossa. Odota, se on pohjaton sua. I don't care! Myö, vaikka et sinä välitä, niin minä välitän. Ihmiset hukkuu ja kuolee. Minä en suostu siihen. Minua ei kiinnosta. Minua ei vieläkään kiinnosta. No, mitä? Mitä pitäisi tehdä? Kiviä, heittele kiviä pohjaan, niin joo. Joo, anteeksi, mä skippaan tämän, kun mä muistan tasolla tarkkaan. Älä mene sinne, Pitääks sut ampua, Goblimo, hä? Lilimon. No mitä? Tapahtuu, Goblimo. Hahaha, olipa vuoden vitsi. Meidän täytyy kehrätä jotain sakelin kiviä tälle sakelin vihreälle, sakelin tontulle. Joo. Jumalista, vaikka se huijaa meitä. Mä tiedän, jotta se huijaa meitä. Hän käyttää minun sinisilmäisyyttä. Sinisilmäisyytteni hyväksi. Tiedätte, että sinisilmäiset ovat heikkouskoisia idiotteja. No kyllähän tuo pitää paikkansa, saakeli. Jumalista, sä oot ihan idiotti. Juuri, idiotti. Idiotti! Jumalista, saakeli. No niin, joko sitä riittää? Moro, saaks meidän mennä nyt? Oi, sinä oot ihan kivinen kakka. Ammu itses. Eikö se ollut tarpeeksi? Ei, mene hiiteen. Sinä olet huijari. Okei, rauhoitu. Hyvä on, minä otan haasteen. Älä mene sinne. Lalalalalalala, apu. Minä hukun. Ei. No joo, minä huijasin sinua. Huku pois vaan, moro. Joo, ei se olekaan pohjaton kaivo. Minä olen pohjaton kaivo. Sori, anna anteeksi, älä tapaa minua. Minä menen kaupunkiin ja en tee enää ikinä ongelmia. Moi nainen. Saakeli, se kurkisti minun hameeni alle. Sellaista se elämä on. Ei kannata olla kaunis, niin kukaan ei koskettele sinua. Se on minun sääntöni. Sen vuoksi minä pyrin olemaan mahdollisimman ruma, niin kukaan ei koskettele minua. Kattokaa nyt tätä minun naamavärkkiä, niin Kattokaa nyt tätä mun naamaa. No voi, että kun on hirviä naama. Kyllä, kukaan ei koskettele minua. Mutta kun on tuollainen, niin kuin sinä, niin kyllä varmasti tulee ihmiset, että... Saakeli, mitä sitä ameelta löytyy? Ole hiljaa, paska! Anteeksi, minä en tiedä mitä minä selitän, mutta sen minä tiedän, että tuolla on Digimon. Mennään puhumaan sille. Minä olen hammasratas. Jos minulla aina olisi pyllyä, niin minä voisin pyllistellä ihmisille, mutta kun minulla oli... Mikä on hätänä? Minä olen ihan sekaasi. Sinäkin olet ihan sekaasi. Kaikki on ihan sekaasi. Apua. Minä tarvitsen komponentin. No mitä? Lujuvat... Joo, minä etin sen sulle. Älä nyt viitti, kun ei sitä saa etsiä. Joo, no etin vaan, minä etsin vähän hassapaska. Hyvä on, no niin, saakeli jumaliste. La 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 la
nurkas. Hoi rimpuja, sinä tulit, ha. Täällä on roska. Jou, mä olen Birdramon. Minä läpsin tätä minun käsittäjääni vähän. Läps, hyvä kamu, läps. Sä olet ihan idiootti. Enkä ole. Voi ei, onko Tony Litmon? Eikö hän ole vieläkään kuollut vanhuuteen? No ei tietenkään. Minä en voi tätä tehdä yhtään mitään, kun tuo roskaa tuoda saakin. Auta minua, rimpula. Sä olet voimamies. Ole yhtä. Okei, joo. Minun minä sanon. 3, 2, 1. Markku! Hyvää työtä, paska. Et pystynyt siihen yksi jouduja. Olette saaneet roskaa käteenne. Hienoa! Me löysimme roskaa ja sinä olet ihan roskanen kaveri.
Mut kettii roskaa kuitenkin. Kaikki tarvii roskaa. Menkää roskimaan roskettelemaan, kun ei anna roskaa video minne. Joo, ihan sama. Minä jatkan tutkimuksia. Joo. Tulee aikalle, kun minä olen mennyt siellä. Joo, okei. Mennäänpä sitten vielä mereilua. Sinä et koske meihin. Et varmana koske. Et Ei! Limppu! No mitä? Tapas se. No ei ongelma, saakeli. Isokaa ongelma tappaa tommonen saakeli hammaslatas. Kuole pois! Mä haastan sut kuolemaan. Anteeks. Kuole, saakeli! Mä käsken sinua kuolemaan, miksi sinä kuole? Minua ei kiinnosta kuoleminen. Minä olen hammasrattaista mahtava. Oi saakeli! Anteeksi, join kuppini tyhjäksi. Voi hyvänen aika. Mikä on teidän kuppikokonne? Kertokaa kommenteissa. Turpa kiinni, idiootti! Olette saaneet sähköpostia, ammu itse. No minäpä katon taas. Joo, moro, anteeksi, että minä ajan näin sekaisin, mutta... Minä on tämmönen pohjaton kaivo, joo. Minä oon laittanut sulle aarteita, katoppa vähän aarteita. Kommandramon kortti, jei. Täällä on tämä sakkeli huono bisnesmies. Moitento, masinat pyllystä. Ei se on toivotonta. Minä en saa yhtään rahaa aikaiseksi. Minä oon ihan apina. Eiks bisnes oikein kukoista? No ei! Kaikka on ihan turhaa ja bisnes on päin pyllyä. Minä haluaisin, että haluaisin sulkea kaupan. Mitä siellä oikein myyt? Minä myyn hirveitä roskaa täällä. Hirveitä roskakasoja. Onko minä auttaa? Oletko siellä sekaisin? Minä en usko, että sinä voit auttaa, mutta se on haastako aina kokeilla. Ei, ootas. Okei. Blablablablab. Kukaan ei tule. Täällä on halapaa tavaraa. Tulkaa ostaa tuoretta kalaa. Ostakaa tuoretta kalaa. Kukaan ei tule. Laitetaan 100 tonne. Lassa tosen lainaa. Noin. Wow! Me tehtiin raho. Katsotaan. Ai, sinä mitä tän? Hieno. Moi, saakeli, minua menee kaikki päin pyllyä. Saakeli, minä olisi pitänyt antaa sille tonni, mutta mulla ei ollut niin paljon rahaa. Ja nyt aika meni eteenpäin, nyt limppua väsyttää ja Saakeli, tämä on sinun syytäsi, Tentomon. Tentomon! Hyvä on. Tehdäänpä sillä lailla, että nukutaan tässä. Ethän kuole vanhuuteen, please. Tai sä haluat kakalle. Mennään kakalle. Luota tätä romanttista ja erottista musiikkia. Turpa kiinni, tämä on romanttista ja erottista. Lalalalalala! Tadaa! Olipa hieno temppu. Mitä sinä täällä oikein teet? Tämä on meidän nukkumapaikkamme. Hei, me hiitee siitä. Mikä tämä on? Se on neontuubi. Mikä on neontuubi? Se on lasituubi. Lasituubi? Mikä on lasituubi? Se on läpinäkyvä tuubi. Tämä ei ole läpinäkyvä. Tää. Siksi, koska siinä on maalia ja kaasua ja öljyä ja kakkaa. Kaasu, öljy, kakka, Mitä on tarkoitus, kaasu, öljy, Ehkäpä. Mitä? Ei siellä ole viimeä, kaasu, öljy, Epätavallista, blivili. Hei, kaasu, öljy. Sinä et saa rikkoa sitä. Se on siis tärkeä. Se on moro. Minä ammu itteni. Mikä se on? Mitä täällä oikein lukee? Siinä on kaupan nimi. Mikä kauppa? Vaarallinen kauppa. Joo, vaarallinen. Sinä olet opettanut minulle paljon outoja asioita. Tämä paikka on ihan vaarallinen. Minä olen peloissani pidellä kaupunki. Hyvästi nuska voi kuulla. Pojomon on mennyt kaupunkiin. Olette saaneet loistavan putken. Nyt pääset nukkumaan. Hyvää yötä, limppu. Nukkukaa oikein maukkaasti. Se olette sen ansainneet. Hyvää yötä, idiootti! No niin, limppu. No mitä? Nyt meidän on tullut aika mennä tänne. Jokaisen on joskus... No mitä? Mitä? Mihaa!
sinulla on mulle syviä vältin. Olette saaneet Megalogroopan kortin, No niin, saakeli. Nyt me tulemme, Mirei. No se sitten on saakeli koko yön ja illan ja kaiken ajan ja saakeli, sinä et koskaan tullut luokseni, saakeli. Tässä minä nyt olen. Saakeli. Ootpa vetässy isot läntit, Mirei. Olet myöhässä! Täällä on roskaa täällä tämän kakan alla. Se on roskaa, minä en pääse roskan luo. Anna minulle kättäsi, rimpula. Minä en tahdo. Ota roskaa tätä saakeli kakkaa sinun paljalla käsillesi. Jää. Hyvä on sitten, saakeli. Sinne meni Miren kakka. Kappaska, kappaska. Olette saaneet roskaa. Rimpula, kiitos. Oi kiitos, minun urhoollinen ritarin. En olisi voinut koskettaa omaa kakkapökyllä niin paljon käsin. Tämän avulla minä voin mennä aavikolle ja kohdata Vitiumin. Hahaha, minä menen nyt. Hahaha. Sinun täytyy tulla myös, Rimpula. Tule äkkiä, mennään. Jaha, näyttää siltä, että joku on pulassa. Tai siis joo. Okei, joo, niin joo, Juuja ampui itsensä, joten me tuota noin, mitäs me nyt tehdään? Onko me jotain tärkeää tekemistä? Mä vapaa ei tuu mieleen heti. Joo. Okei, lähdetäänpä saman tien tätä hiiteen. Otetaan autopilotti käyttöön. Olkaa hyvä. Kiitos. La la la. La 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 la. Yeah. La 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 la. Käydään kaupassa. Tänään kauppamme kolkuttaa ovelle. Hyvää päivää. Sinä olet se ihminen, joka opetti minulle paljon. Minun ääneni hieman mataloitui tässä, kun minä sain itse luottamusta ja tulin tänne. Joo, olen kasvanut siis näin ollen isoksi, kun laitoin hatun päähäni. Olen kiitollinen teille. Minun ei tarvitse enää elää vaarallisilla alueilla. Sinun avullasi kauppa. Kauppa on turvallinen, joo. Ammuittesi. Ammuittesi. Vuoden vitsi, eikö olekin? Eikö olekin? Sinä olet idiootti, poika. Olet täys ääliö. Ammuitsesi, ääliö. Minä hiiteen siitä, poika. Mikä tuota oikein vaivasi tuota vauvaa? Minä en tiedä, eikä noita koskaan hankkia vauvoja, ne on aika outoja. Jaa, saakeli. Hyvä on. No sit tämmönen maa. Minä on tullut aika mennä. Ole hiljaa. Okei, mennään takaisin aavikolle. Kyllä. Kyllä. Ei si... Sama, kapaka, japaka. Japa. Otetaan täältä vähän aamulihaa. Terve, haluatko se lihaa? Ole hyvä, saat lihaa. Jos haluat lissaa, niin osta lissaa. Joo, niin yksinkertaista se on. Hyvä on, limppu. Otatteko te tämän lihan suihinne? Kyllä. Entä otatteko te tämän lihan suihinne? Kyllä. Entä otatteko te tämän lihan suihinne? Kyllä. Kas niin, nyt voimme mennä aavikolle. Joo. Tää on Birdramonin lasketteluosastopaikka. Laskettelukeskus. Mitä ihmettä? Joo. Mihin te haluatte mennä? Hetkinen nyt vaan. Eikö me päästä aavikolle? Mitä? Olen pahoillani. Minun palveluni ei ylety sinne asti. Voi jumaliste. Jumaliste saakeli. Hyvä on, mennään Florenssikaivoksille. Oletteko te varma? Kyllä. Okei. Okay. Joo. Lento mennä joo. Joo. Saakeli. Jumaliste saakeli laittaa minut juoksemaan kokonaisen tämmösen matkan. Sinä siinä, pois tieltämme. Ette saa koskaan tulla tiellemme. Miau. Sieni, se on hyvä. Minä olen hirmuinen. Olen hirmuinen susi. Minä pois sinne, saakeli. Minä olen Chimpukka. Mitä sinä täällä teet, Chimpukka? Minä tykkään tulla silloin tänne luolaan tutkimaan asioita. Minä kuulin täältä outoja ääniä, niin minä halusin tulla tänne. Luulen, että se on kuorsaava emuli.
Minua ei kiinnosta, saakeli! Puole pois siitä, saakeli! Ai apua! Nyt kotiisi, Kampattane. Tänään Kampattane kolkuttaa ovelle. Minua ei kiinnosta, saakeli! Plang! Bla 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 bla. Haluaisin vaan aavikolle. Päästäkää minut aavikolle. Hyvää päivää. Näyttää siltä, että teidän kohtalonne on... Kohtalonne on olla idiotteja. Etkö ymmärrä, ettei sun kohtalosi ole olla idioottimaton? Jää, jos paketissa olisi paketin kuva, ja se paketin kuva näyttäisi ihan paketilta, niin olisiko se paketin kuva paketti, vai olisiko se paketin kuva? Minä en tiedä, saakeli. Mennään kohti aavikkoa ja ammutaan kaikki. Minä olen hirmoinen simpukka. Minä osaan juosta ympäri ämpäri. Miau! Minä olen vihainen katti! Miau! Tutkuttaa! Sinä et ole kanna! Minä olen mau! Minä olen mau! Mau! Tutkuttaa! Jos luollaan tahdon mennä nyt, niin takuilla yllätyt. Minä olen kukka! Saa tämä kukka on ihan hirveässä kunnossa. Mä tarvitsen aurinkovaloa. Miksi et sinä menisi aurinkovaloon? No mitä ihmettä? Minä laitan tämän potan sinun päähäsi. Sinä et tee mitään, sit sä törmät johonkin seinään. Potta hajuaa ja sinä kuolet. Helppoa. Mene 3 tunniksi ulos. Häivy siitä. Painu hiteen. Hyvä on, minä teen sen, hemuli. Mä arvasin, että täällä on hemuli, joka kuorsaa. Hienoa, mene siitä, saakeli. Häivy sitten, saakeli. Tämä kukka. Joo. Joo, menepä siitä kuule. Onnea matka. Kumpa minä osaisin tehdä hemuli äänen, mutta kun minä en osaa. Minä edes keksin, mitä hemuli sanoo. Minä muistan vaan, että se sanoo, että Eminemi. Mokohan mä oon tehnyt taas jotain. Jonkin veteläksi. Mä oon veteläksi, en minä. No niin, mennäpä nyt sitten tänne näin. Minä olen Vereka Rurmon. Te ette ole Vereka Rurmoneja. Hirvittävää. La. Varo, minä olen Georg Raymond. Mä olen hirmuinen Georg Raymond. Mestari. Mitä sinä oikein teet? Sinä olet ärsyttävä, paljon heittää. Minä olen kiireinen. Missä sinun mestarisi on? No mestari on Black Vereka Rurmon. Hän lupasi auttaa minua. Hän lupasi auttaa minua. Hän tutkii aavikkoa. Joo, sit jää se lupasi auttaa. Mestari, missä olet minua. Joo, minä näin sen tossa joskus. Jumalista, ihan oikeasti. Missä minun mestarini on? Kaupungissa. Mitä? Mikä? Ehkä hän opettaa minun kolossumissa. Se sanoi, että se on ihan liian läske, eikä se voi enää tapella. Minä menen tässä kaupunkia maahan. Kiitos sinulle. Hyvästi. Hienoa, täydellistä. Nyt voimme mennä ja kuolla. La. Yo. La. Yo. Oi, nyt on totinen paikka. No mitä? Eikö Juuja tullutkaan? Ihan oikeesti, toi jätkä ihan surkea turha, siis se Juuja on. No, aloitetaanpa, rimpula, roskaa. Ole hyvä, ota sun ruokaa siitä saakeli. Joo, tekiköhän se yhtään paremmaksi sypyllä. Hei, mitä ihmettä? Hei, se juoksee pois, saakeli. Perään.
Totta kai saakeliin pääse palkoonsa, kun pääse... Ai ai ai! Ja mitä täällä tapahtuu? Mikä toi on? Toi ei oo Vitium! Eikö sä tiedä mikä se on? Mihin Vitium oikein meni? Hän meni dimensionaalisen epävakauman kautta karkuun. Katsokaa, memoriaali Stellassa on lakannut toimimasta. Joo, no sittenhän täällä on roskaa. Päivää. Ruumini tuntuu oudolta. Niin kuuma. Megalokromon ei tykkää tästä yhtään. Roskaa! Minä olen roskaa, sinä olet roskaa, kaikki on roskaa. Jokin ottaa minun mieleni yli sen. Minun täytyy eliminoida kaikki bakteerit. Se on käsky Lordi Vitiumilta. Minun lordini kertoi toisen. Hyvä on. Hyvä on, Megalokromon. Tapellaan sitten. Kattokaa, meidän viisaus on noussut. Pystymme käskyttämään, minkä jotain me teemme. Pappa! Ikke! Lopetusliike! Haja! Phantom Pain! Älä tee sitä! Ei saa! Oi, minun pääni meni ihan sekaisin. Tai siis se oli jo sekaisin valmiiksi, mutta nyt se on ainakin sekaisin. Pääni on ihan pyörällä! Ihan pyörällä! Nyt me voimme oikeasti nähdä, mikä näistä on paras tekniikka. Lyöppäs sitä vielä kerran. Minun täytyy vähän tarkkaa. Okei, toi tekee normaalisti jonkun tuommoisen verran tuohon. Entäs me tehdään tämä? Tuo teki ihan hyvin tämä. Keipatsi, mä en tiedä, oliko se kriittinen. Ei se tainnu. Entäs vesiputous? Vesiputous. Tämä on tähän mennessä tehnyt eniten damakea. Jatketaan tällä. Los Cloud! Joo, tämä on ihan hyvä. Tää laittaa sen pääsekaisin suurella todennäköisyydellä. Kyllä. Joo, kyllä se näin on saakin. Se on lopetusliike. Äkkiä ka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 k
Yo man Chicago. Yo man Chicago. Yo man Chicago. Los Clara. Los Clara. Los Clara. Los Clara. Los Clara. Ai kiitos Niko. Olkaa hyvä, minä olen tämmönen Nicolas Cage. Minä olen tämmönen. Tämmönen Judon se tyyppi. Apua! Minä tulee aivastus! Apua! Minä tulee aivastus, please! Ei saa! Minä tulee! Hyvä, se meni ohi! Minäkin tuli aivastus, mitä ei tullutkaan! Apua! Ja yrittää yhä tulla! Minä olen allerginen tälle saakelin liskolle! Jumalista saakeli! Jumalista saakeli! Jumalista saakeli! Milloin sinä kuolet? Minä käsken sinua kuolemaan! Ota vesiputous! Vesiputous! Haha! Ja lopetus liikaa! Sodiotto. Yeah! Hot topic! Punch and pain! Noin! Voitta tuli, haha! Yeah, me teimme sen, me sen! Hahaha! Makkara! Mysteerinen makkarakore! Mitä? Mitä helkkaria? Mitä minun keoni tuntuu kevyemmältä? Minun mieleni epäpilvitetyltä. Liekit tuhannen suuren mahtavan voiman, eikö vihan voiman voimuiset, eikö mitä mä selitän. Ne lähti pois minun kehostani, viha on poistunut. Minun täytyy jättää tämä paikka. Puhuitko sinua vihasta? Tämä tarkoittaa sitä, että daemonilla oli näppensä pelissä. Daemonilla oli näppensä pelissä ja minä tuhoisin, eikö siis minä pilasin hänen aikeensa. Joo, minä lähden moro, joo, hyvästi joo, hei hei. Tule takaisin, idiootti. Lalalala! Ei, Memorialis Stellansin valikoima on nyt parannettu. Ei! Siinä on roska, ota se poika. Kappas. Wow, kato roska! Roska 07! Olet saaneet sähköpostia luessa. Sähköpostia? Niin paljon informaatiota! Apuva! Apuva! Eiku, minä yritän tehdä sen äänen. Apuva! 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 Mielet vaan! Mans, mielet menevät minulle silmieni ylitse norjus suurella voimalla! Minä täytyy saada tuo käsi! Minä täytyy saada käsi! Ei, minä en voi odota kinkkiä näitä mieliä! Mitä minä olen? Kuka minä olen? Mitä minä olen?
Auttakaa! Minä olen ihan pyllystä. Mä en tiedä mitä mä teen. Voi saakeli, se tulee takaisin! Se on! Se on! Isä! Nikö! Olen pahoillani, mutta minä en halua, että sinä olet ihan surkea. Minä en salli sitä, että sinä olet idioottien seurassa. Minulle ei ole aikaa selittää sinulle kaikkea. Minun viikseni kasvavat päivä päivältä ja minun varran ajokoneeni on hukassa. Minä luin vitiumin. Nyt minä kadun tätä hommaa, joo. Kyllä minä kovasti kadun tätä. Vastuussa on suuri pylly. Minä luin vasta-aineen. Sitä kutsutaan kosmestruktuuriksi. Oli mitä oli, minä en voi tehdä sitä valmiiksi. Vitiumi tuohon sen. Joo, se siitä sitten, joo. Osa asia ympäri maailma. Roskadatana. Vitiumin viimeinen muodonmuutos on lähellä. Ennen kuin liian myöhäistä. Anna minulle roskaa, jota sinä löysit. Kosmestruktuuri. Roska. Ennen kuin se herää. Please, ammuittes. Please, roskaa. Kiirehdi. Poika. Juu, jako se oli. Juu, jaan paska. Hän meni memorialisten lapsen valikoimaan yökanjoneilla. Kerätkää roskaa. Kerätkää minulle roskaa. Isä! Näyttää siltä, että... Isä nyt, minun isäni, se oli ihan normaali. Hän oli ihan erilainen kuin viimeksi, voi jumalista. Mikä on minun oikea isäni? Onkohan ne totta, mitä se sanoo? Mire sanoo, että roskadatan osaset. Niitä tarvitaan rekisytäisiin. Just niin. Joo, mitään ei ole... Ei isä sanonut mitään semmosta. Valehteletko sinä meille? Minä tein kaiken. Minä vaan luin koodia, joo. Minä tämmöinen kooda, joo. Roskaa, joo. Se on roskaa, eikö siis se ohjelma? Minä en voi puhua tohtori Pektori. Tohtori Pää! Joo, niin mitä oli niin tämmöllä hetkellä? Ongelma on ongelma. Roskaa täytyy kerätä. Täytyy kerätä kaikki roskat. Jaa, minä en voi luottaa tohtori Petroin. Minä en luota hänen yhtä. Hän on ihan roskaa itse, saakeli. Mitä sinä pizzavapua mä skippasin sen, saakeli? No, eipä nyt aleta sillä lailla. No niin. Oli miten oli, meillä täytyy tehdä jotain vitiumille. Meillä täytyy myös tehdä ison. Ei Nikon isä takas. Jaa. Emme voi tehdä mitään. Meillä täytyy kerätä roskaa. Roskaa, meillä täytyy miettiä elämää ja kuolemaa. Totta, meillä täytyy kerätä kaikki roskat. No perrana isä, kumpi on oikea? Minä menen nyt, että tiedät, miten se olisi. Joo, ei ole muuta vaihtoehtoa, minä menen yökanjoneille. Minä aion liittyä juhujaan ja sitten minä aion kerätä roskaa. Sitten meidän täytyy työskennellä loput. Joo, kyllä me sitten mietitään, mitä sitten tehdään jo. Joo, juhuja. Miksihän se on mennyt sinne? Minä en tiedä, saakeli. Hyvä on. Näyttää siltä, että... Mitä ihmettä, kuinka te haavoituitte? Eihän tää... Minä annan teille laastarin, pienoinen. Turpa kiinni, saakeli. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Hyvä on. Onko muuta? Eikö ole muuta? Hyvä. Voimme päättää jakson tähän. Kiitos kun katsoitte. Minä oletan, että me näemme sitten seuraavassa jaksossa. 25 tunnin, hyvästi ja kiitos ja moro. Hyvästi, saakeli.